Tämmönen meidän pinnoittama katto, niin se kestää sen ainakin 10 vuotta hyvänä. Meillä nyt tämä kohde niin ei ole kovin jyrkkä, mutta semmoiset jyrkät katot vaikeuttaa kyllä sitä työskentelyä todella paljon. Ja sitten jos on paljon semmoisia pienempiä lappeita, mitkä täytyy erikseen maalata, niin ne kyllä vaikeuttaa sitä tekemistä paljon. Huomenna mä sitten esittelen teille tarkemmin, että miten tuo korkeapainen ruisku sitten toimii ja miten sitä käytetään. Nyt me on saatu tänään jo muutama tunti tässä kattoa pestyä ja nyt mä kiipeen kohta takas katolle ja pesen katon loppuun ja siivoan täällä paikat priima kuntoon.